Suomalaisuuteen kuuluu vahvasti juhannus ja sauna. Tässä valmistuu perinteinen suomalainen vihta, jota tarvitaan aito suomalaiseen saunomiseen. Here we can see the Finnish midsummer night's dream coming true as this fine young lady is making this special vihta which is needed for taking a bath in sauna and wiping yourself with this birch. Och detta är en sommardröm, en finsk bastukvast. Bra. Näin suomalaisuus on hyvin kansainvälistä tänä päivänä, mutta juuret ovat syvällä, kuten tästä nähdään. Ja oikeaan vastaan kuuluu tehdä myös tästä vitsaksesta tämä, millä laitetaan vasta kiinni, eikä millään kumilenkillä. Että näin. Ja nyt